Moikka! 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 Mä oon nyt värjäämässä tätä mun lettiä pinkiksi, tai katsotaan mitä tästä nyt tulee. Mä ajattelin, että tää on mukavampi nyt kuvata videolle, tää värjäysjuttu. Mitäköhän tästä tulee tästä nyt tästä kuvaamisesta ja värjäämisestä, kun tää Lukas taas kiipeilee joka paikassa. Mutta joo, katsotaan mitä tässä nyt tulee. Me ollaan Lukaksen kanssa täällä autossa odottamassa, kun Antti käy Sivasta ostamassa punajuurta. Miksi noi autot tuli tuohon eteen? Löytyykö punajuurta? Löytyykö sitä punajuurta? Löytyy. Tää piti olla pieni. Siinä on tuossa semmoinen pukis. Niin. Punajuuri. Se oli sitten euro 5 senttiä. Silloin kuitista. No niin, nyt me ollaan kotona ja punajuuri viipaleita Antti osti kaupasta. Ja mä ajattelin sekoittaa tätä ja hoitoainetta, joka aika lopussa. Mutta silloin kun mä värjäsin mustikkahiukset, niin mä laitoin siihenkin tätä samaa hoitoainetta. Nyt mä ajattelin pitää tätä vähän kauemmin päässä kuin sitä mustikkaa, että se tekisi paremman lopputuloksen tai että ainakin erottuisi paremmin. Mä haluan kokeilla nyt. Ei tässä mitään häviä, koska tää nyt ei rasita, kun tää on tämmönen luonnon juttu. Ja tää on vähän tämmönen violetin sävyn ehkä. Mut ei se haittaa. Aloitetaan. Au, mun käsi. Mä en ollut saattaa korkkiin millään auki. Nyt mä laitoin tuota hoitoainetta äsken ton... tätä punajuurta. Mä laitan tän nesteen vaan tänne. Riittääköhän toi määrä nyt? Mä en oikeasti tykkää yhtään punajuuresta, että ei haittaa, vaikka menee päähän tää aina. Nyt mä tässä just pohdin, että laitanko kuivia hiuksia suoraan ton aineen, mut sit mä päädyin, että mä eka pesen tällä ja sitten pyyhekuivaan hiukset ja sit laitan tän seoksen päähän vaikuttaa. Nyt Lukas, mennään suihkuun, Lukas. Mä pesin äsken hiukset, nyt mä sekoitan tän sormilla. Näkyykö tää väri? Ihan kiva väri. Lukas. Nyt mulla on pinkit hiukset ja tykkään tosi paljon tästä lopputuloksesta. Mä tein sit silleen, että mä annoin sen vaikuttaa joku 15 minuuttia ja pesin pois, mut sit se ei tarttunutkaan, niin mä otin semmosen punajuuren palasen ja levitin pitkin hiuksia, niin sitten tarttu. Ainut huono puoli tässä on, että tää haisee vähän punajuurelta, mutta ei se nyt haittaa, kun tää oli vaan tämmönen testi. Ja ensi kerralla värjään sitten ihan oikealla pinkillä värillä. Heippa! Ja kertokaa, mitä tykkäätte.